No niin, hyvää iltapäivää ja se on kohta, alkaa tulee 5:30 kello ja on kyllä ollut lämmin tänään, mikä päivä on ollut tänään ja ei oikein ole jaksanut tehdä yhtään mitään, että olla ja möllöttänyt pelkästään sitten tämän päivän tosta ja pitäisi vaan pari roskapussia viedä tosta mennessään ja tällaista, niin kyllä on ollut niin kova kuumuus tänään, että ei mitään rajaa. Mut kyllä se tästä. Iloksi muuttuu tääkin päivä. No ei oo ollut mitään, kun ei oo mitään asiaa kannut, niin kuvata mitään. Että ois voinut jotain fiilistelyä tehdä, mutta... Kun ei oo jaksanut. Tossa mietin just, että... Pitäis tota kattoo toi... Meikäläisellä on toi kesken, toi pitäis kattoo loppuun. Tää hynttyyt yhteen sarjakin loppuun tosta. Viimeinen tuotantokausi, viimeinen tämä. Eli tämmönen kun nyt mennään, nyt meni jakeluun on tämä ensimmäinen oli hynttyyt yhteen. Ensimmäinen oli hynttyyt yhteen, uusi elämä. Sitten toinen on hynttyyt yhteen. Katsokaa ihmees. Ja sitten on toi viimeinen, niin pitäis katsoa toi viimeinen tosta nyt. 94 ja 95 vuoden kaksi levyjä tosta kattoo alta pois ja sitten mä ajattelin, että jos ois vielä tosta tekis meni kattoo Robocop 2, Robocop 2:nkin. Sit mulla ois kasipallo kattelematta vielä pitkästä aikaa, se on kattelematta pitkästä aikaa ja tämmöstä ja tuuletus pelaa niin mukavasti, se tuuletus pelaa ihan mahtavasti siitä ja tämmöstä, ja sitten ajattelin jotain vielä haukatakin, tossa ois vähän raijuustoa ja hedelmäsalaatteesta pitäisi olla roskiakin viedä tosta. Pitäisi mennä, sitten mä ajattelin, että mä syönkin sittenkin, kun otinkin sulamaan. Mä heitin pakkaseen, mutta sitten mä ajattelinkin vetäisi tämän naamani tämmösen pinaattijuustopitsan. Ja kyllä täällä aurinko paistaakin niin kuumasti, että ei oo mitään rajaa, mutta eiköhän se tästä mennä. Ja videoita tulee sen, mitä tulee ja... Tällässä, kun tää kuumuus on niin tuskallista, ettei vie ihan mehut, toi kuumuus vie ihan mehut pois. Ja sitten kun ei oo taas kylmää juotavaa jääkaapissa, vaan pitää viruttaa vettä kahta kauheemmin, kun saa sitä kylmää juotavaa, niin jalottaa ihan pirttiin. Ja tällaista niin, ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunneille niin täältä.